Tässä näemme savuavan koneen. Me tehtiin koko Vihreätä valoa. No niin, siellä on savugranaatti, muistakaa se! Miksi se aukeaa? Koska... Aivan seemeli. Eikö hieno? Oh. Hei, tää on savumerkki. Hei, laitetaan se vielä. Ei! Uudestaan kiinni. Otetaan se. Otetaan se kiinni. Otetaan kiinni. Niin. Nyt kun se loppuu, niin laitetaan se kiinni. Noin. Alhaalla. Ja sit kohta taas avataan se. Ja metsässä on palo. Ei ole. Jari, nyt sä voit poistua kuvasta, kun se on kuitenkin mulle vaan.